Morjesta, morjesta. Ruvetaan tekemään vähän moottorisaha hommaa. Tässä on tää Makitan akkusaha. Sitten on tommonen vanha Jonsereni, mikä lies saha onkaan. Siitä varmaan löydys joku tyyppimerkintä jostain. Tietäjät tietää siellä varmastikin. Mut en tiedä miten pitkään mulla nyt riittää akuissa virtaa, vajaat akut en oo muistanut ladata. Ja polttoainekannukin on vienyt jo kotia tästä, niin sahataan mihin asti riittää. Käytetään ekana tätä akkusahaa sen verran, kun noissa riittää. Mulla on vielä, tässä on nyt ne kutoset, kutonen ja vitonen. Ei aavistustakaan mihin mun toinen kutonen akku on joutunut ja mulla on ehkä toinen vitonenkin on, mutta nyt on tämmöiset eri pari akut. En löytänyt. Ne on varmaan kulkeutunut kotiin. Mut se nyt näyttää tota, kutonen akku on melkein täynnä, mutta vitonen on täynnä, niin periaatteessa voisi ehkä ajatella, että niissä riittäisi yhtä pitkään virtaa. Ja tosiaankin tuossa ei kuin pieni tippa bensaa. Voi olla, että pitää käydä tässä kotona välissä. Männyt saatiin ainakin kaikki vettyä tällä akkuvehkeellä ja yhdet palkit siellä on vielä molemmissa. Sitten mä tain ruveta karsit tätä tuolta latvasta lähtien ja pätkimään. Tai ehkä mä otankin tästä katkenneesta kohdasta tonne päin. Se on ton kiven päällä tossa noin. Mä pystyn tässä aika hyvällä korkealla pätkimään ainakin tuohon asti. Ja tästä kun vähän poikki, niin tää ei tuskin tästä tipahtaa mihinkään. Kokeillaan. Vähän se rupeaa jo loppumaan. Joo. Kyllä sitä nyt loppuu virta. Kokeillaan. Lähteekö tää käynti? Tosiaan tässä on bensa ihan lopussa, niin se voi olla, että se ei lähde edes.
Siihen loppu pensa. Jaha, linssiin on tullut joku ihme ökkömönki, joku hämähäkki. Ei se vajaa tankki riitä. Hirmonen hämähäkki on kyllä. Tämmönen. Oli tullut linssi. En tiedä näkyykö. Meepäs siitä sinne käsivarrelle. Semmonen ökkömönkien. Noin. Jahas se jää roikkumaan. Siinä traktorirenkaaseen. Nyt se on tuolla. Jes. Mä kokeilen vielä, että riittääkö kolmonen ja nelonen akku mihinkään, mutta eipähän ne kyllä varmasti riitä. Aika paljon tehokkaampihan se tuo ihan oikea moottorisaha on tähän hommaan. Sisähommissahan tuo on ja raksahommissa niin hyvä tuo akkusaha. Nyt on Makitan sahassa täys kolmonen ja täys nelonen. Katsotaan miten pitkään se riittää. Yksi pölli. Toinen. No okei, nämä on näitä moottorisaha. Pensasahalla sahattujen jämi. Jees, se riitti siihen saakka. Ei se mikään urakkakone olekaan. Mutta kyllä tuo nyt jos mulla ei mitään, esimerkiksi minulla, ei mitään sahaa olisi. Ja mökillä silloin tällöin jonkun puu vaikka pistää pötkölleen ja pätkii polttopuuksi. Niin ihan hyvin menisi minun mielestä kyllä mökkisahana tuommoinen akkukäyttöinen peli. Sieltä vaikkakin, jos vaikka olisi ihan vaikka sähkötönkin mökki. Ihan, miksipä ei. Viikolla kun käy jossain Etelä-Suomessa kotona, niin latailee, jos olisi vaikka 4 akkua. Niin kyllä siinä nyt vähän aikaa tekisi sitten viikonlopussa niillä 4 akulla. Ei nyt mitään mahdottomia urakoita, mutta muutaman puun. Ainakin pitkässä juoksussa sitten. Ja noihinhan tietysti saa jotain autolatureitakin. Tai aurinkosähköllä latailee sitten tai muuten. Mikäpä juttu. Mä lähden ei se paljon jäänyt kyllä vajaaksi. Tietysti tuo on vielä tuo paksu tyvi tuossa. Vielä. Ja tuo pahka pitää. Pahka mä ajattelin silputa kanssa. Saa nähdä mitä siitä sitten tulee. Käyn hakee pensaa kohta. Palataan sitten asiaan. Siinähän ne nyt olisi pötköllään. Hirmu kuuma tulee kun on talvihousut jalassa. Kun ei kesähousuja ole. Mä kävin tuossa metänlaajassa, niin siellä oli yksi kuusi edellisessä myrskyssä, niin tuulen kaato oli. Tai joskus talvella tai milloin liian kaatunutkaan, en tiedä. Sen kävin maanomistajan luvalla tekemässä polttopuuksi. Siellä oli ihan
hikihomma. Tää pahka ja tää tyvi pölli, niin tuolta mä otin 30 sentin pätkää. Mutta nyt tuli semmonen ajatusjutska, että tässähän on tämmöstä erikoispuusepän puuta. Tää ei ole vielä ihan täysin lahoa, tää on ihan kovaa. Mutta tähän on tullut tätä lahon alkua jo hyvin, niin mä ajattelin semmoista, että nyt pitäisi olla se tukkivannessa. Mut kun ei oo, niin mä tajan tehdä semmosen jutskahommelin, että mä jossain välissä otan auto peräkärrin. Ja nyt kun mulla on vielä traktori täällä, mä tajan kammeta sen jotenkin peräkärryn kyytiin. Ja jos mä kävisin siellä Karin luona sen sahaamassa siivuiksi, en tiedä mitä sitä tulee. Pahkakohan, ajattelin justiin tässä asennossa sen voisi sahata. Eli toi pahka siivutettais näin jonkin kokoisiksi siivuiksi. Jere voisi sieltä vaikka kommentoida, että mikäs olisi hyvä paksuus, jos niistä tuleekin vaikka sulle kuksa-aihiot. En tiedä, tuleeko niistä enää mitään, kun tuo on muhinut tää pahka tässä jo pari vuottahan tää on tässä tainnut olla. Eli puujerkulle terveisiä. Niin siivuikse, olisiko 3 tuumaa hyvä esimes, ja sitten toi loppu, niin en tiedä, 3/5 tai ehkä 50, niin se olisi 50 on semmonen, että siitä nyt saa vähän sitä sun tätä. Mutta tää nyt taitaa olla ehkä tässä tää urakka tällä erää. Mä aletaan mennä uimaan. Ehkä käydäänpä vielä keräilemässä porukalla, niin tuolta metästä. Tuolla on nimittäin varmasti vettä tuolla kuupassa, niin. Ja kokeillaan lähteekö natiikka käyntiin. Se on koko kesän tässä huilan. Tämäkin on ainakin tehnyt täällä hommia kovasti. Äsken tuolla lumiharilla pyyhin täältä. Täällä oli ihan joka nurkka ihan täynnä. Se itseäkin jännittää, että lähteekö tää käynti, onko akussa virtaa yhtään. Tehdään tämmönen lyhyt hehku ja sittenkö me kokeillaan. Sehän örähti ihan niinku palmua. Ei mitään ongelmaa. Hitsilain. Mulla on unohtu ne sakset ton. Pitää mättää käsi.
Johanne kyyti. Semmonen kuorma siitä nyt tuli. Mitähän tossa oli tuossa? Koska puoli kuutio. Traktori kiinni tommosen tappovehkeen, eli halkaisuruuvi. Rupeen sillä nyt vähän tai taas aikaa ainakin näitä työstämään ja en tiedä kuvaileeko sitä nyt sen enempää. Itse asiassa akku loppuu kamerasta ihan just. Katsotaan.